Terve, terve! Mikko Tuomitalas tässä ja uuden videon kerran. Ja kuten tuosta otsikostakin varmaan huomasitte, että haluatte olla se paras myyjä. Ja näin se onnistuu. Eli et ole nyt mikään clickbaitin uhri tässä. Eli tää on nyt ihan täyttä asiaa, ei vielä kompaktissa muodossa, eli lyhyt video on tulossa. Mutta kuuntele sitäkin tarkemmin ihan alusta loppuun, niin saat sen kokonaiskuvan siitä, mitä yritän tässä nyt selittää sulle. Hyvä! Eli aloitetaan nyt sitten ihan sen kummempaa mukisematta. Ja vinkki, tai siis tämä idea tähän videoon tuli itse asiassa ihan toisenlaisesta tilanteesta. Eli kysymyksessä oli niinku tämmönen itsensä myyminen sosiaalisissa tilanteissa. Eli jos menet vaikka, oot vaikka jossain uudessa kaupungissa, mikä on sulle ihan täysin tuntematon, tai jossain uudessa maassa, niin ja sun pitää mennä vaikka kysyä sitten vaikka, että missä on lähin ruokakauppa. Niin sulla pitää niinku olla vaan semmoinen niinku hyvä itsetunto. Että voit mennä niinku kysymään ja random tyypiltä jotain. Eli sä myyt sen, että sulla on niinku uskallusta sitten niinku tehdä näin. Eli mitä tää sitten niinku tarkoittaa käytännössä? Eli parhaat myyjät ovat just nimenomaan niitä, jotka itse uskovat siihen omaan tuotteeseen, mitä he tarjoavat. Eli jos sä uskot itseesi, että sä uskallat mennä juttelemaan jollekin ja kysyä vaikka neuvoa, niin kyllä sä kans silloin niin kun uskot itseskin sitten samalla lailla, kun sä tarjoat jotain palvelua jollekin henkilölle. Eli kääntäen tämä tarkoittaa siis sitä, että sun ei välttämättä tarvitse olla se, joka tekee eniten asiakaskäyntejä, sun ei tarvitse olla välttämättä se, joka eniten soittaa tai jotain vaikka osaa argumentoida parhaiten tai jotain muuta vastaavaa, vaan tässä on kysymys tämmöisestä vähän syvemmästä asiasta. Eli jos sun tulokset on siellä jossain keskitasolla tai jopa keskitaso alapuolella tai jossain ihan alakvartiilissa verrattuna muihin myyjiin, mitkä on siinä suomassa tiimissä, niin sä et itse sitten välttämättä usko sit siihen tuotteeseen, mitä sä tarjoat. Eli mun viesti on nyt sitten siis se, että haet semmosiin yrityksiin, joilla on sun mielestä niinku hyvä maine ja heillä on sitten niinku semmonen tuote, mitä he tarjoavat, jota sä voit itekin sitten myydä. Eli sen avulla sä pystyt saamaan sitten huipputuloksia ja sä pystyt olemaan sitten se paras myyjä. Näin. Eli teen näin, eli jos sulla nyt on niinku takkua myyntiä sen semmoista ja on takunut niinku jonkin aikaa, niin tässä voi olla hyvinkin pitkälti sitten niinku se syy, miksei se sitten ole lähtenyt sitten sinne huipputuloksiin. Koska sä haluat kuitenkin olla sitten se huippumyyjä, se paras myyjä, joka tienaa hyvin ja sä voit toteuttaa itseäsi ja kaikkea semmoista. Hyvä. Eli mun vinkki oli ihan tässä. Tää oli tosi lyhyt video ja se olisi niinku se tarkoituskin tässä. Ei kummempia jorinoita sen enempää. Jos tykkäsit tästä videosta, anna sille peukku tai voit tilata tämän kanavan ja klikkaa kelloikonia, niin saat sitten niin kuin aina tiedon sitten siitä, että mikä, milloin ja missä tulee aina sitten niin kuin uusi video. Koska tämä on kuitenkin aika pieni kanava vielä tällä hetkellä, niin ei välttämättä sitten, niin kuin, sä et saa välttämättä sitten niin kuin sit tietoa siitä, ellei sulla sitä kelloikonia aktivoituna. Mutta jos et halua tehdä mitään noista, niin ei se mitään. Tärkeintä on nyt tässä, että mä autan sua ja sulle on tästä niin kuin jotain hyötyä ja apua. Hyvä. Mä toivotan oikein hyvää myyntiä, oikein hyvää vointia ja kaikkea hyvää. Kiitoksia. Moikka!